Ja nyt niin kuin eilenkin oltiin todella hienosti mukana heti ensimmäisestä kilpailijasta lähteen. Älkää säikähtäkö pientä vesisadetta, se kiertää meidän. Ja aloituspaino 90 kiloa. Ja näin. Aplodit myöhäiselle. Siinä on ensimmäinen rästi siellä 90 kohdalla. Eli siellä maailman vahvin vääpeli antaa merkin, kun saa laskea ja näyttää peukkua, jos suoritus on ok. Ja seuraavalla areenalle sinne Janne Hiltunen, tervetuloa. Ja siitä mennään. Ja kevyesti menee.